Nyt me ollaan täällä Tampereen Rautaotrassa, Nekalassa. Tämä on mulla aika tuttu paikka joo, että vuosien aikana tullut aika paljon kierreltyä täällä. Täällä menee helposti kyllä tuntikausia. Täällä on jotenkin kiva fiilis, että mä tykkään, että tää ei ole semmonen iso halli. No tää on kyllä mun rautakauppa joo. Mä asun sellaisessa 1902 rakennetussa asunnossa. Ja sitten mulla on siirtolapuutarhamökki. Niin tässä asunnossa mulla on myöskin työtilat ja mä oon tarvinnut niin sinne vähän tämmöistä ekstra juttua, kuten äänieriste OV ja sitten on tehty lattiaa ja erilaisia listoja ja tämmöisiä laitettu. Rautaotrasta mä oon saanut tosi hyvää palvelua vuosien aikana, että mä oonkin ollut varmaan joku 10 vuotta Rautaotran asiakas. Että yksikin tapaus oli sellainen, että mun mökkiin ihan yllättäen murtauduttiin ja jouduin sitten aika nopsaan sitten tilaan siihen oveen ja sitten mulla myöskin oli siellä semmoinen tosi hankala vessan ovi, mikä nyt on sitten paikallaan, niin se on kyllä hienosti onnistunut. Muistan sen, kun mä menin sinne, kun se ovi oli sitten laitettu, niin se oli kyllä hieno tunne, koska se oli tosi nätti ja täydellisesti onnistunut se asennuspalvelu ja erityisesti kaikki oli siivottu hienosti, siellä ei ollut mitään pölyä tai tällaista, se oli täydellinen. Huomaan, että mulla on tullut aika paljon ovia täältä, että mä jostain syystä tykkään ovista hirveästi. Samasta paikasta saa palvelun niin kuin suunnittelusta asennukseen asti, niin se on tosi hieno juttu. Lopputulokset ovat olleet aina ihan kyllä 100% tyytyväinen olen ollut.